No niin, tultiin tänne Kurkimäen bumptrackille. Noin sä näkyy mun äidikät näitä videoita. Mitkä? Näin. Elikkä täällä on tämmönen bumptracki. Niin otetaan tähän vähän klippejä, niin kun mennään Lippumäen puistoon. Saa nähdä mitä näistä klipeistä nyt tulee, mutta otetaan jotain chillereitä. Tää loppu tähän. Tää loppu, ei tuu mitään. Ei tuu mitään. Mitkä miehet? Joo, me lähdetään nyt sinne Lippumäen skeittipuistoon ottamassa Game of Scootmoroa. Joo, nyt on vähän aikaa huillailtu. Ei se näy, kun solisluu meni katki. Ja jatketaan nyt niitä klippejä ottamista. Pieni tauko pidetty, jos vähän nyt lähtis paremmin. Päästiin tuolta Kurkimäestä ja tässä on semmonen viikko vierähtynyt, oli kyllä hemo sessari siitä, ei viittynyt enää sen jälkeen kuvata, että meni vähän örveltämisen piikkiin ja tosiaan nyt otetaan Eliaksen kanssa Game of Scootti. Häviellä siili leikataan ja joo, kieltämättä vähän, asia, mitä ikinä tehnyt. Kieltämättä vähän viime yönä kourin mahassa, mutta joo, älkää välittäkö gamen tasosta, saattaa olla aika paska, että ollaan nyt Eliaksen kanssa pikkusen taukoa ollaan tässä otettu. Kuukauteen pari kertaa. Kuukauteen pari kertaa, semmonen, että joka toinen viikko käydään parkilla vähän chillaamassa, neppailemassa. Että ja vippejä. Älkää nyt ihmetelkö, jos gamessa ei tuu triplaverheadeja ja windkicklesia. Mutta joo, näihin. Mä leikkaan tän niillä pois tästä, että ei. Tullaan tällä kuovio häkkää, kun peli alkaa ja missä meillä on sellaiset säännöt. Yksi yritys näyttää, kaksi yritys tehdä, sitten on yksi riidu ja mikä on kolme. Ja let's go pääs. Eli aloitellaan helpolla splattitempuilla ja tripla vippi. Mä teen baavipin maasta. Brii. Inwardi-flätti. Otetaan vähän kovempaa temppua, hirveän tupla. Oota, kuva. No, nyt lähti kyllä harvinaisen paskasti tää peli kääntyy. Kokeillaan tripla hill kakki latte quad cornerista yli. Vittu, mä oon lännittynyt. Laitetaan hidastus, vittu, boksautin kädellä suoraan tähän näin ja hampaat yllä. Pien. Oo vittu, mä oon 2-0 häviöllä, en vittu yritä tuota enää ikinä, tää on paskatemppu. Joo, koitetaan spainikulmaa baa invertia. Vittu, kantapää.
Anteri tosiaan vähän sattu kantapäähän ja se on mun tempu sellaisessa kulmalla teen vipkikäskikin. Mä teen, tai lähetän nyt kaarelle, semmonen brie-booster kun tonne. Puolelle ja joo. Joo, lähdetään hakemaan vähän fantasiaa. Quad rewindin tohon. Tähän baavit. Meni vähän ylikantti omat taitoni. Ei tuo mee. Mä koitan. Koitetaan. Riikes kikle Sanelle. Meikä lemppari. Voi vittu mikä iso mammutti. Mä oon tykkään näistä isoista mammutteista. Tää Hilfinger tripla tohon tähän väliin. Muusetti on triplahikkels kuoppaan. Tuota on 3-2, mun jalat on vittu kuollut. Nyt fly out any bars. Niin saatana! Mä mietin mitä mä teen. Joo, ajetaan bänkkiä isoilla vauhdilla ja tämmönen kuin hiirivän tripla olisi tähtäimessä. Itkemästä on. Tällä vetellä taas teho-osastolla tässä vai. Nyt on nyt pitu etelä, jotka vetellä, että se apeksi on hyvä. Se ei tee millään tavalla parempaa. Ajaa jotenkin jostain pitun pellen, josta ajat apeksilla ja sä aloit sitä päällä. Hyy, mulla on apeksi, teillä on painoja, että paskoja. Pistä apeksi vittu, sä paska. Ja vaan sinne. Kuva. Ja tässä taas sille etelle. Toista ei oo itkemässä, jos noin olis käynyt. Älkää vittu väittäkö vastaan, te ootte lusmuja. Lähtis ambulanssille ihan. Ihanhan tässä aurinkoa ottaa. Kesäpäivää kaikkea, eikä ees vitu. Tehdään kaareen, mutta tehdään tämmönen paarsikompu kuin vövsvaa. Se on 4-2 tulivuorosta Baden-Röve. No niin, vähän dropin temppu. Pienestä kaarista. Hiiltikö slate alas? Tätä on itse video varten, mä oon kyllä hävinnyt ihan peliin, mutta on varsi vielä sen puhetta. Sen arka, että mä en nyt tollaista lähde koittaa, koska halusin vielä pitää takaneitsyitä niin ilmastaminen betonille, niin kun skuuttaja olla, niin kyllä se pojalle pitää mennä, ei oikein. Tää on nyt semmonen, minkä mä tiedän Santerin saista, jos haluaisin. Umbra invert. Tässä nyt kävi silleen, että tuli pikku haaveri, mutta... Ei se mitään. Tuli haaveri, mutta vielä kiertää veri, joten tähän bumpsissa ulos.
umbra invert. Jos mä nyt ländää, mä kaivan itselleni kuopan tuonne, enkä nouse sille ikinä. Kolmas kerta toden sanoo, ellei kantapäät lopullisesti hajoa. Etelävetelät. Tuolta se verrataan MK-flätille tulo ja tommonen kaivon päälle kylelleen vittu, niin voi etelät kun sattuu. Arvasin. Otetaan nyylärni ja kaareen. Tripla hilkikin tuplalippi. Meillä on mieluummin trukkivarsi tosta, niin ei vittu nilkä. Vähän saikkaa. Ai tulika? Joo, no tosta on kirjaa. Joo, pre-invert päätä, koitetaan kommentti. Jos joku on kattonut videon, missä Veetin kaatettiin pientä pre-B-kuppuskabaa, niin koitetaan nyt laittaa skaba loppuun Eliaksen kanssa. Jäis tuo perran lypipahtelu! Portaista. Mä teen möykkyyn tuplavipki kilpe. Oli tuplavipriman portaista. Oikeesti mä pelottaa ne vitusti, mä taas painiin paavippaa. Yes. Mä teen paakuodin tohon kulumaan. Priivevsi päätikaare. Tripla hiili, tupla rivahiili, painikulmaa. Kikibri-tupla. Tripla hilkikitupla. Nyt teki kyllä helppo aika röyhkistä, en ikinä ajanut kuin tästä. Toivotaan. Mörsähiki! Me ollaan niin vitu pihallissa henkisesti ja fyysisesti, ettei vittu mitään rajaa. Ai saatana. Santeri on vittu härkä. Snowsta. Olen hiestä märkä. Irto perkele, et raikuu vittu, mitä tunnelma. Perkele! Ai mitä? Siihen sattuu. Jos vittu Burana näette tätä vittu videoa, niin sponsoroikaa mua. Tehkää joku semmonen pilleri, mitä voi ottaa 5 päivässä. Vittu. Ai saatana. Vittu. Niille ketkä ei vittu tiiä. Mulla 2 viikkoa sitten repes kantapäästä triplakikin ja tein paddlesi, niin repes semmonen vitun rasvapatja sieltä. Ja tässä ollaan vittu saikulla kiskomassa, mutta kyllä sillä vielä aijan voi. Matti Soimaja menoks. Sano Robbie Lenoks. Vittu, kun ottais resille gamen, niin ei sattus vittu ikinä. Luovuttaminen ei vittu kuulu sanaa kurjaa. Ai vittu! Elku tänne! Elias tänne! Kuva. Vittu kun kaadu. Otetaan välipuhe tähän väliin. Se on 2 viikkoa vähintään saikkua molemmille. 2 kuukautta. Ei saa tänne tulla loppukesästä videoita. 2 vuotta.
Se on tälleen näin, että 5 murtumaa kestää vähän aikaa, että paranee. Kun on adrenaliini ja ibumaksu lahkaa vaikuttamasta, niin tässä ei kävellä enää. Eiköhän me mennä leikkaamaan siiliä. Tää meni överiksi. Aika okei, okay, kotona. Tästä ei tule mitään muuta kuin molemmille paha mieli. Vittu kipua, murtumia, kuolema. Jätellä vetelille. Tulkaa tekemään nää temput, niin mä uskon, että olette hyviä äsken paskaa. Nyt lähdettiin K-kauppaan ja viimeisiä minuutteja elän näitä ihanien hiuksien kanssa. Kohta on kananmunan näköinen. Kohta on kananmunan näköinen ja olisi pitänyt se frona nykäistä siinä tai joku Babri tai joku vastaava. Niin... Saikun jälkeen on tullut hiukset takaisin. Niin... Kolme kuukautta myssy päässä. Jos batteri näyttää, niin sponsoroikaa vaan meikä. Näitä voitte vaikka lähettää, niin mä voin sitten mainostella teitä. Ja... Tää ei ole vielä kaupallinen mainos, mutta katsotaan ensi videoon, jos olisi vaikka jo kaupallinen mainos. Sitten juuan tässä videolla tätä ja todistetaan, että... Haju! 5! No ei, 3! Kunnolla se haju. Kunnolla se haju. Haju. 3! Ei, mä otan kyllä paijan päälle, mitä vittua mä tein mä paljon. Meikä vähän jännittää, kun lähtee hiukset. En tiedä, monta milliä tässä leikkurissa on. Tosiaan, eikö tässä mitään auta. Meikä vaan oli tällä kertaa vitusti paskempi. Kantapää tosi murtu, mutta se kuuluu asiaan. Ja perunaahan tuosta sais pikkuhiljaa. Kyllä. Sinne lähti Santtu. Ei, nyt vaihtui kuvauspaikka. No niin, jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin voitte tässä välissä tilata sen ja... Nyt sitä lähtiä nyt. Joo, tosiaan meidän piti sillä 9 millisellä viiva 5 millisellä vettä, mutta ei tajuttu. Jos tällä vetää, rupeaa niin, vetämään tämmöinen alas. Niin, toi 1 milliseksi. Mä en tiedä, toi koneessa on jotain vikaa. Nyt se on 1 millistä, kun on pää täynnä, mutta vittu meikä näyttää nyt kyllä niin saatana vitun Jonnelle. Pitkät pois. Sanderille ei jää pieniäkään hiusten jämiä tänne. Siitä loppuu akku kohta. Se on ihan vitun kuuma. No niin, eiköhän me lähdetä helvettiin. Oota, onks se... On se valmis.
Eikö oo? No, katohan kamera. Hyvä! Hyvä se on! No niin. Ollaanko meidän keskustassa etsimässä lippiksi? Kyllähän me taitaa olla. Ei meidän oo kyllä millään löytyä. Täällä on täällä vähän... Se vielä tämmönen. Morgulan takki. Lippistä ei löytynyt. Tää on aivan järkyttävä. Vittu alle milli. Milli on tuossa noin niin hiuksia. Ja joo. Vähän meinaa kylmä tulla päälle, mutta sopii tälle säälle. Joo, sitten me lähdetään pelaamaan kurista ja kyllä muista tilata kanava.